täällä Vaasan kaupunginteatterin kampaamossa. Siis tässä on näitä Espanjan kärpäsen perukkeja. Kyllä. Ja te olette kaikki nämä tehnyt itse? Joo, me tehdään täällä nämä. Tää on tehty justiin tähän näyttelijän omien mittojen mukaan tätä teosta varten. Ja sitten meillä on kyllä varastossa sillä, että nämä on jo ollut olemassa olevia, mutta itse tehdään kaikki irtokarvat ja peruukit. Eli viikset kanssa, siellä on viiksiä. Joo, viiksiä ja kulmakarvoja aidosta karvoista. Neulotaan yksi karva kerrallaan, tulee näihin etuosiin niin peruukeissa ja takaosa vähän, että se on aika kova töinen ja aito juttu. Sitten pystyy värjäämään ja kihartaa ja niin kuin oikeatakin hiusta. Ja sitten täällä näin, niin te huollatte näitä perukkeja aina käytön jälkeen. Joo, se on meidän päiväduuni, että käydään huoltamassa ja oikeat päätkin, näyttelijöiden oikeat hiukset ja semmoiset. Leikataan ja värjätään kaikkien näyttelijöiden hiukset. Että pitkää päivää tulee välillä tehtyä. Joo, tässä sopivasti ensi illalla alla 15 tuntia ollaan menty, että nyt niin kuin väsy näkyy. Tai tuntuu jaloissa, ei vielä ehkä toivottavasti näy.